No morjesta, morjesta! Tässä jaksossa keskustellaan suoratoistopalveluista ja minkälainen vaikutus suoratoistopalveluilla on ollut tämmöiselle fyysisten tallenteiden harrastajalle kuten minä. Suoratoistopalvelut tuli aikamoisella rytinällä markkinoille tuossa muutamia vuosia sitten, ja silloin olikin pelko perseessä siitä, että mitä tapahtuu fyysiselle medialle. Okei, silloin pelättiin paljon sitä, että fyysinen tallenne häviää markkinoilta kokonaan. Okei, sitä ei tapahtunut, edelleen on yllättävän hyvin fyysistä kamaa tarjolla, mikä on aivan loistava juttu. Tykkään siitä, koska mä kerään fyysistä materiaalia, fyysisiä elokuvia, niissä okei, parempi kuvanlaatu, enemmän ekstraa, no enemmän ja enemmän, koska pääsääntöisesti tämmöisessä suoratoistomateriaalissa ei ole sitä ekstra materiaalia, joten levy tulee siinäkin mielessä ihan ykkösenä. Ja kuvan laadun kanssa ei voi kilpailla edelleenkään fyysisen tallenteen sekä suoratoiston välillä. Ja mietinkin aikoinaan, että ei vitsi, mä en lähde tommosiin suoratoistohommiin ollenkaan, mutta lähdin. Mä otin aikoinaan ensimmäisenä Netflixin, sit mulla oli tää Prime jonkin aikaa, itse asiassa nyt on kanssa Prime uudemman kerran. Sitten on ollut HBOta ja Viaplayta, on kokeillut niitä. Nyt tällä hetkellä mitä on käytössä, niin on Netflixi sekä sitten Amazonin tämä Prime. Ja miten ne on vaikuttanut sitten tähän meikäläisen keräilykulttuuriin, mikä pohjaa todella vahvasti fyysisiin tallenteisiin? No hei, aika paljon kuraa on elokuvia, semmosia mitkä niin kuin haluaisi nähdä, mutta ei ole ihan varma, haluaako ostaa hyllyyn. Niin, no, tähän on ihan paras katsoa, jos ne löytyy vain suoratoistosta. Silloin sä voit tehdä pienellä investoinnilla, jos sanotaan, puhutaan jonkun 10 euron kuukausimaksuista, niin sä voit katsoa vaikka minkälaista ryönää sieltä. Ja jos osuu näppeihin joku hyvä leffa, sä voit ostaa sen fyysisenä tallenteena tai sarja tai muuta. Mut hei, mitäs kaikkea mulla on semmoista, mitä mä oon löytänyt hyllyyni tuolta suoratoistomaailman kautta? Lähdetään katsoa. Lähdetään liikenteeseen ihan ensimmäisenä TV-sarjoista, koska TV-sarjat oli se juttu, minkä takia otin Netflixin sekä HBOn aikoinaan. Ja jos nyt puhutaan Netflixistä ihan ensimmäisenä, niin Netflixin ehdoton hittituotehan on Stranger Things, joka on aivan mielettömän kova sarja ja siitä nyt 4. kausi on tulossa. Mut joo, mä halusin nämä hyllyyn, koska mä haluan nähdä enemmän matskua tästä kyseisestä sarjasta, juurikin ekstra materiaalia. Sekä suoratoistopalvelujen yksi huonoimmista puolista se, että se kyseinen tuote, no en tiedä tämän kohdalla, Stranger Thingsin kohdalla, mutta monien elokuvien kohdalla, ne on vaan rajoitetun ajan esillä suoratoistopalvelussa. Sitten ne häviää. Tää ei häviä koskaan. Paitsi jos tulee joku tulipalo tai muuta paskaa. Tai sitten joku diskrot, mikä on yksi ikävimpiä ongelmia levyillä edelleenkin. Mut joo, siitä Stranger Stranger Things. Ja tästä meikällä on 2 kautta tämmöisenä erikoisjulkaisuna, niin kuin VHS-tyylisinä paketteina tämmöisinä. Sieltä löytyy siis Blu-ray ja DVD. Sitten mikä toinen oli, katoin ihan sattumalta Netflixistä The Good Place. Itse asiassa katoin tätä vaan Netflixin kautta, olisiko ollut 2 kautta vai 3 kautta. Ja sit huomasin, että hei, Jenkeissähän on tää julkaistu Blu-rayllä. Ja Netflixiin ei ollut vielä tullut niitä muita kausia, kuten 4. ja 5. kautta, 5. kausi, viimeisin kausi. Niin pakkohan tää oli tilata, koska tää on pitkästä aikaa hyvää komediaa. We need some place that we can talk in private. I agree. Let me show you my butthole. What? This is my butthole. Ted Danson, Kristen Bell pääosassa. Oikeesti todella hyvä. Ajatuksia herättävä komediasarja. Todella, todella hyvä. Se löytyi sieltä. Sitten mitäs muuta? Sitten, no tää jakaa mielipiteitä aika vahvasti. Under the Dome. Ja tää on Stephen Kingin novelliin pohjaava vai jokin lyhyt tarina, onko se nyt oli, sarja. Mulla on vaan 2 kautta Nordic-julkaisuja näitä, mutta mä tykkäsin tästä. Eihän tää varmastikaan ole mitään Kingin parasta kamaa, saati sitten toteutus mikään maailman paras, mutta jostain ihmeen syystä mä viihdyin näiden parissa. Nää on
hyvää matskua, se kolmas kausi pitää vielä hommata. Kolmas kausi on viimeinen, aion hommata jossain kohtaa ja katson uudestaan. En tiedä löytyykö tätä Netflixistä, mistä aikoinaan sen katsoin, onko se siellä vielä. Jos on, katsokaa, tehkää oma mielipide. Älkää kuunnelko niitä ihmisiä, jotka sanoo, että hirveätä paskaa ei kannata katsoa. Tehkää se oma mielipide. En minäkään ole aina oikeassa, vaikka yleensä on aina. Ei vaan, aika harvoin itse asiassa. Ja hei sitten! Ash versus Evil Dead, eli Evil Dead-sarjasta ei tästä nyt tarvi mitään sanoa, voi vitsi, tää on kova sarja. Tän katoin kanssa Netflixistä, tää tuli siis 2015, kun tää käynnisti tää sarja. Tää tuli Netflixiin vasta muutama vuosi myöhemmin, josko joku 17 tai joku, mut silloin mä vasta katoin tän. Vaikka mä oon ollut Evil Dead-fani ja odotin tätä sarjaa paljon, niin jostain syystä mä venkoilin ja venkoilin, kunnes sitten päätin katsoa Netflixistä, kun se tuli, ja tykitin kaikki kolme jaksoa, kolme kautta putkeen. Ja harmittaa sinänsä, että sarja loppui, siinä olisi ollut paljon kivaa matskua varmasti luvassa, jos olisi vaan rahaa ollut vielä ja studiolla kiinnostusta jatkaa sarjaa, koska Bruce Campbell vetää ihan loistavaa kamaa tuossa tapansa mukaan. Ja Lucy Lawless, kestä on aina tykännyt, eli meidän Xena, aivan loistavassa roolissa. Sitten Vikings. Näihin mä tutustuin myös Netflixin kautta. Ei kun HBOn kautta. Innostuin niistä, että ei vitsi, nää on pakko hommata hyllyyn. Ja mitäs muuta TV-sarja puolelta on löytynyt? My Name is Earl. Jason Leen ihan pirun kova sarja. Ja tää on niinku... Siis mä katoin aikoinaan TV:stä tätä. You know the kind of guy who does nothing but bad things and then wonders why his life sucks? Well... That was me. Olisiko tää ollut Netflixi just vai HBO vai joku Viaplay? Joku kuitenkin suoratoisto. Niin päätin, että hei, annetaan uusi mahdollisuus My Name is Earl. Ja rupesin väijyyn tätä sarjaa ja katoinkohan mä kaksi kautta ja sit oli, että ei vitsit, hei, tästä on joku Suomi DVD-boksi, pakko hommata hyllyyn. Ja ostin, koska tää kestää katseluita. Tää on pakko katsoa jossain kohtaa uudestaan. Ja hyvää kamaa esimerkiksi ja heittää vaan silloin tällöin tuuttiin, niin toimii. Sitten mennään, hei, kuulkaas leffapuolelle. Don't Breathe. Fede Alvarez, joka ohjasi ihan pirun kovan Evil Dead rebootin, niin sen ohjaama Don't Breathe. Ja mulla oli tästä vähän semmosia ennakko-odotuksia. Sen takia en ostanut hyllyyn ennen kuin olin katsonut suoratoistosta. Mut Jane Levy vetää jälleen aivan uskomattoman kovan roolisuorituksen tässä, kuten teki myös tuossa Evil Deadin rebootissa. Puhumattakaan tuosta Steven Langista, joka tässä on pääpahis vai mikä se nyt on, mutta joka tapauksessa on pääpahis. Sitten hei, oikeastaan ainoa toimiva Cloverfield-leffa. Ekassa on potentiaalia, mutta meikä ei jaksa katsoa ensimmäistä. Se on niin... Tulee huono olo siitä heiluvasta kamerasta. Ajatus ja idea on todella hyvä. Mutta tässä on leffamainen Cloverfield-leffa. Ja tää on tosi paljon myös sellainen thrillerimäinen. Tää ei, periaatteessa, jos ei no spoilaamatta, niin tässä on pieni asia vaan, mikä yhdistää siihen alkuperäiseen Cloverfieldiin. Tämähän on, onks tää nyt toinen Cloverfield-leffa? Ja John Goodman, hei, ja Mary Elizabeth Winstead. Pidun kovaa kamaa. Tykkäsin ja suoratoistosta Netflixistä katsottu, hyllyyn ostettu. Nää on vähän niin kuin samaan maailmaan menee. Eli Hai-leffoja, The Shallows ja sitten tämä 47 Meters Down. Meikä tykkää pirusti Hai-leffoista. Niitä on huonoja, niitä on hyviä. Niitä on enemmän huonoja kuin on hyviä, mutta tässä on kaksi hyvää. Nää toimii. Toimii. Kummatkin on Netflixin puolelta katsottu ja ehdottomasti hyllyyn ostettu, koska haluan katsoa uudestaan. Se nyt on sanomattakin selvää. High Terrori toimii. Ihan pirun kovaa kamaa. Suosittelen, jos tykkäätte high-leffoista. 47 Meters Down. Tämä on todella klaustrofobinen teos. Synkkää kamaa. Ollaan todella syvällä, kuten itse tittelikin sanoo. Ja Shallowsissa tämä Blake Lively. Blake Lively mun mielestä oli Ryan Reynoldsin vaimo. Looks like we got two beards in the room. Three if you count your wife. Eli Ryjy Reijon vaimo. Ja siitä hei, kun puhuttiin Ryjy Reijosta, niin Ryjy Reijon leffa Hitman's Bodyguard.
Ja tässä on mukana myös Samuel L. Jackson totta kai. Ja tää on kanssa Netflixin kamaa, sieltä katsoin tän. Ja Ryijyrei, josta on aina tykännyt, sillä on hyviä leffoja. Samuel L. Jackson niin vähän kyllästyttänyt nykypäivänä, mutta tässä se on hyvä. Toimii, tykkään. Ja itse asiassa pelkästään kun tää ensimmäinen leffa toimi niin hyvin, niin tulen ostamaan hyllyyn myös sen jatko-osan, eli se Hitman's Wife's Bodyguard, joka tuli viime vuonna ulos. Ja sit todellinen yllättäjä, Tommi Virkolan ohjaama What Happened to Monday? What if Monday's hurt or dead and the authorities find her before we do? We gotta help her. We gotta go out there. Skifi-kama toimii, Noomi Rapace, aivan loistava. Tässä on ruotsalainen päänäyttelijä ja norjalainen ohjaaja Tommi Virkkola, joka tunnetaan myös noista Dead Snow-leffoista. Mut voi huhhuh, mikä ylläri oli tää leffa. Katoin tän Netflixistä, niin lopputekstien aikaa puhelin käteen ja löytyykö teosta? No löyty. CD-onista taisi löytyä, vai Discshopista, jostain kuitenkin. Ja hei, sitten mennään tonne. Knights of Badass Dom. Tää on hyvä. Tää on siisti leffa niinku Peter Dinklage, miten se sanotaan, en ikinä osaa lausua sitä. Peter Dinklage, Game of Thrones. Mutta tota, loistaa pääosassa ja tää on siis hyvä. Tässä on hyvä fiilis, semmonen niinku tota komediaa, vähän sellaista Evil Dead hengessä tavallaan, mutta enemmän mennään komedialle. Ja Summer Glau. Tunnetaan myös Serenity sekä Firefly TV-sarjasta. Suosittelen vahvasti, on hyvä. Ja hei, mulla unohtui yksi TV-sarja. Mut tietenkin. Amazon Primeista katsoin Picard. Eli suurena Star Trekin ystävänä. Tämähän oli ihan ehdotonta katsottavaa. Okei, jos en olisi katsonut ensin Amazon Primeista, olisin ostanut tän. Mutta se sattumalta oli Amazon Primeissa ja mulla oli edelleen sinne se tili, niin no, katoin sen sieltä ja katoin, että hyvä hinta oli CD-junissa muistaakseni Picardille, joten Picardit piti ostaa. Dinklagesta puhuttaessa, sitten meiltä löytyy myös tämä tämmönen kuin Death at Funeral. Tää on siis toi englantilainen leffa ja jenkit teki tästä remakein 3 vuotta jälkikäteen ja siinä on myös Dinklage pääosassa Dinklage. Ja esittää ihan samaa hahmoa kuin tässä, mutta tota onhan tää, mä oon nähnyt sen toisenkin, mutta tää on 100 kertaa parempi. Remakeissa oli se nää Chris Rock ja Martin Lawrence pääosassa, mutta tää on niinku oikeesti ihan ykköskamaa. Todella hyvä. Tän katoin kanssa jostain suoratoistosta, en muista mistä, mutta katsoin kuitenkin ja ajattelin, että hei vitsit, tämmönen. Pakko hommata. Siis oikeesti hyvä. Frank Ozin ohjaama ja tota, tässä on toi Evan Bremneri myös pääosassa, joka tunnetaan näistä tota, esimerkiksi Trainspotting-leffoista ja tässä se vetää myös hyvän roolin. Evan Bremner on aina ollut semmonen, että tykkään. Jos aika pieniä rooleja se tekee, yleensä sivuosa rooleja, mutta se on hyvä niissä. Se oikeesti se vaan toimii. Se hauska haamu. Aina mitä tahansa se tekee, se on hauska. Ja Alan Tudyk, kun äsken mainitsin tosta Serenitystä ja Fireflysta, niin Alan Tudyk on myös pääosassa Fireflyssa yksi kaikkien aikojen kovimmista skifisarjoista ikinä, joka ikävästi jäi vain yhteen kauteen. Mutta onneksi sille tehtiin jatko-osa elokuvamuodossa nimeltä Serenity, joka kannattaa katsoa jokaisen skififanin. Ja sitten lisää Netflixin kamaa, eli Happy Death Day to You. Christopher Landonin ohjaamat ja käsikirjoittamat kummatkin. Ja tämän ensimmäisen mä katsoin Netflixistä, ajattelin, että mikähän tää on, että varmaan jotain sellaista kivaa sunnuntaikamaa, mutta yllätyin. Hyvä mieli. Tää on enemmän tässä ykkösessä sellaista niinku kauhufiilistä, kauhukomedian tynkää. Yleensä en tykkää kauhukomedioista, mun mielestä ne on pääosin aika kamalaa, mutta tää oli hyvä, tää oli todella hyvä. Ja ihan sen takia halusin myös tän kakkosen, joka taas on enemmän ehkä tonne science fiction komediapuolelle menevä. Ja toimii, kummatkin oli hyviä. Hienoja yllättäjiä, tykkäsin todella paljon, päätyi hyllyyn, sai paikan hyllystäni, eli ehdotonta hyllykamaa. Sitten lätkäfanina ja lätkää 8 vuotta pelanneenakin voin kertoa, että Goonie oli hyvä. Jopa Goonin jatko-osa on hyvä.
Elikkä tää on niinku Sean William Scott, joka vetelee tässä vähän kiekun perässä, niin tää on hyvä, hyvän mielen lätkäleffa. Tai no hyvän ja hyvän mielen, mutta tää on sellainen niinku, tulee mieleen just joku vanha Young Blood esimerkiksi, joka oli pirun kova tää Rob Lowen näyttelemä hahmo veti siinä, ja se oli Patrick Swayze. Mut Goonie jatkaa sillä samalla hengellä, että tää on hyvä. Suosittelen, jos lätkäleffat kiinnostaa, on hyvä, sekä sitten se jatko-osa. Sen mä hommaan myös hyllyyn jossain vaiheessa, kun vastaan tulee. Ei mitään ykköskamaa semmoista, mikä olisi ihan ehdottomasti sillä, että on maailman paras leffa. Mut todella hyvä, viihdyttävä, sai hyllypaikan. Sitten Kristen Stewart. Jonkin aikaa sitten hommasin leffan nimeltä Underwater. Listen carefully. You are now 5,000 miles from land. And you're descending 7 miles to the bottom of the ocean. Joka on aivan ykköskamaa Kristen Stewartilta, joka toimii, jos tykkäät vedenalaisesta kauhusta ja jos tykkäät H.P. Lovecraft-kamasta. Underwater, aivan ehdottomasti ostakaa. Siitä saksalainen Blu-ray, siitä löytyy myös suomitekstit. Mut hei, edelleen joo, Kristen Stewart ja Personal Shopper. Tästä löytyy Netflixistä vai HBOlta vai Viaplay. Mä ikinä muista, että missä suoratoistopalvelussa mikäkin on ollut, mut kuitenkin katsoin suoratoistosta ja huomasin, että hei, mä tykkäsin tästä. Tää oli hyvä, tää on semmonen, minkä haluan nähdä uudemman kerran. Kiva pieni kauhumysteeri, enemmän niinku draama, jossa on pientä semmoista kauhuvivahdetta mukana. Tosi hyvä, suosittelen. Sitten taas semmonen leffa, joka jakaa mielipiteitä. The Crutch. Tää oli Netflixin kamaa kans. William Sadler, josta aina tykännyt, se oli myös tässä mukana. Ja mun mielestä tää oli hyvä. Tää oli hauska. Eihän tää millään tavalla ole hyvä leffa. Tää on semmonen hyvä 3 tähden, semmonen, sanotaanko guilty pleasure. Tässä on hyvää kummittelumeininkiä Crutchin hengessä. Crutchit on omia lempparileffoja, varsinkin alkuperäiset Japski-versiot. Ne on ihan pirun hyviä. Niitä voin suositella aivan kaikille. Kuten tätäkin, mutta varauksella, kyseessä ei ole mestariteos, kyseessä on minulle guilty pleasure, joka tuottaa hyvän olon, kun sen katsoo, joten saattaa olla, että saman se tekee myös sinulle, jos et ole liian vakava mielin. Okei, sitten otetaan Final Girls, hyvä kasarihengessä tehty, hypätään itse asiassa leffan sisällä 80-luvun meininkeihin ja slasherille se on hatunnosto vanhoille kasarislashereille. Tämän katsoin myös Netflixistä ja pirun kova ostin, on katsonut itse asiassa, onko tämä 3 kertaa varmaan on nähnyt. Tämä on hauska, Taissa Farmiga päässä Malin Åkerman ja toimii, on hyvä. Sitten vielä tuolta The Fourth Kind, katsoin myös Netflixistä. Hyvä Milla Jovovichin tähdittämä. Tääkään ei ole niinku mikään maailman paras leffa millään tasolla, mutta tää viihdyttää. NS tositapahtumiin pohjaava leffa, se on aika dokumentaarinen leffa. Vähän, ei nyt voi sanoa found footage, mutta tää vähän sekoittelee elokuvaa ja sitä. Oikeesti hyvä, suosittelen. Ja viimeisenä hei, Zombielandit. En oo koskaan fanitellut hirveesti näitä uudempia zombileffoja, mutta näistä tykkäsin. On hyviä. Näistä nyt ei enempää tarvi kertoa. Katsoin Netflixistä 1, 2 ostin ihan sen takia, koska 1 oli niin hyvä. Siinä ei tämmönen satsi. Kertokaa, mitä te olette ostaneet hyllyn, minkä olette ensin katsoneet suoratoistopalveluiden kautta. Olis kiva kuulla. Ja hei, muistakaa, kanava seurantaan, tänne tulee kaikkea kivaa. Ja pyytäkää ihmeessä, jos haluatte nähdä jotain jaksoa tai jotain aihetta käsiteltävän, sanokaa, kertokaa mulle. Mielellään teen, palataan asiaan. Heippa!